Hei ja tervetuloa suomen kielen podcastiimme. Hienoa, että olet taas mukana tänään. Tänään puhumme aiheesta, jonka lähes jokainen kielen oppija tuntee. Motivaatio. Kyllä, tunnistan sen hyvin. Joskus opin tosi paljon. Sitten tulee jakso, jolloin en tee mitään. Juuri niin. Tämä tapahtuu melkein kaikille. Aloitat innolla, opiskelet joka päivä, sitten elämä tulee väliin, olet väsynyt. Sinulla ei ole aikaa. Ajattelet, huomenna aloitan taas. Ja huomisesta tulee viikko. Ja viikosta tulee kuukausi. Juuri niin. Sitten tulee pahin tunne, häpeät, koska lopetit. Ja tuo häpeä tekee uudelleen aloituksen vielä vaikeammaksi. Tämä osuu minuun juuri nyt. Siksi puhumme tästä tänään. Emme sano, että sinun pitää tehdä enemmän. Haluamme näyttää, miten ymmärrät motivaation ja miten käytät sitä. Monilla on väärä kuva motivaatiosta. He luulevat, että motivaatio on tunne. Joko sinulla on se tai ei. Kyllä, ajattelen juuri noin. Siinä on ongelma. Motivaatio ei ole tunne, joka vain ilmestyy. Motivaatio on jotain, jonka rakennat, askel askeleelta. Se kuulostaa erilaiselta kuin olen kuvitellut. Juuri niin. Ja sen muutamme tänään. Opit, miten pysyt oikeasti mukana. Et siksi, että olisit joka päivä motivoitunut, vaan siksi, että tiedät, miten jatkat, vaikka et olisi. Ja ennen kuin aloitamme, vielä yksi lyhyt asia. Olemme kirjoittaneet ensimmäisen kirjamme. Se sisältää lyhyitä tarinoita suomalaisesta arjesta. Hauskoja, tyypillisiä tilanteita, jotka tunnet tai koet pian itse. Siellä opit, kuten täälläkin, miten ihmiset oikeasti puhuvat. Yksinkertaisesti, selkeästi ja luonnollisesti. Linkin löydät kommenteista. Ostamalla tuet tätä podcastia paljon ja autat meitä tekemään lisää tällaista sisältöä. Kiitos siitä. Ja nyt aloitamme. Tänään ei ole kyse siitä, oletko motivoitunut, vaan siitä, mitä teet, kun et ole. Olen innoissani. Loistavaa. Mennään siis ensimmäiseen lukuun. Hyvä, aloitetaan nyt. Haluan heti aloittaa tärkeällä kysymyksellä, miksi opiskelet oikeastaan suomea? Opiskelen suomea, koska asun Suomessa ja haluan puhua. Hienoa, se on oikea syy. Mutta kysyn sinulta vielä syvemmin, mitä tarkalleen haluat osata, mikä saisi muuttua? Haluan jutella naapureideni kanssa. Haluan ymmärtää lääkärillä, mitä sanotaan. En halua tuntea itseäni enää avuttomaksi. Täydellistä. Nämä ovat todellisia syitä. Juuri nämä syyt ovat tärkeitä. Ne eivät ole abstrakteja, ne ovat konkreettisia. Monet sanovat, haluan oppia suomea, mutta se on liian epätarkkaa. Aivosi eivät tiedä minne mennä. Eli minun täytyy olla tarkempi. Juuri niin. Kuvittele, että olet autossa. Tiedät, että haluat ajaa, mutta et ole kirjoittanut määränpäätä. Minne sitten ajat? Ei minnekään, tai vain ympyrää. Juuri niin. Juuri siltä tuntuu oppiminen ilman selkeää tavoitetta. Opiskelet vähän täällä, vähän tuolla, mutta et etene. Tiedän tuon hyvin. Siksi ensimmäinen askel todelliseen motivaatioon on helppo. Annat oppimisellesi tavoitteen. Ei haluan oppia suomea, vaan haluan 3 kuukauden kuluttua pystyä käymään oikean keskustelun. Se kuulostaa paljon tarkemmalta. Juuri niin. Ja nyt tulee tärkeä asia. Tämän tavoitteen täytyy koskettaa tunteitasi. Sen täytyy tuntua tärkeältä. Eli ei tavoitetta muille, vaan minulle. Juuri niin. Ei siksi, että pomosi haluaa. Ei siksi, että kaikki muut tekevät,
vaan siksi, että se parantaa elämääsi. Annan sinulle esimerkin. Kuvittele, että olet lääkärin vastaanotolla. Lääkäri selittää sinulle jotain tärkeää, etkä ymmärrä sanaakaan. Se on kamala tunne. Juuri niin. Nyt kuvittele päinvastainen, ymmärrät kaiken, voit kysyä, voit vastata. Lähdet ulos ja tiedät, mitä tehdä. Se olisi uskomaton tunne. Tuo on tavoitteesi ei kieliopin opiskelu, vaan tuon tunteen saavuttaminen. Kun muistat tuon tunteen heikkoina hetkinä, sama saat taas motivaatiota. Tämä on aivan eri lähestymistapa. Juuri niin. Motivaatio ei tule oppimissuunnitelmasta. Motivaatio tulee miksi-kysymyksestä. Nyt teemme pienen harjoituksen. Kaikki puhuvat ääneen mukana. Sano. Opiskelen suomea, koska se tekee elämästäni parempaa. Opiskelen suomea, koska se tekee elämästäni parempaa. Uudestaan. Opiskelen suomea, koska se tekee elämästäni parempaa. Todella hyvä. Huomaatko, miten tämä lause kuulostaa erilaiselta kuin vain opiskelen suomea? Kyllä. Se kuulostaa aidommalta, vahvemmalta. Juuri niin. Tämä on ensimmäinen askel tunne oma miksi. Seuraavassa luvussa katsomme, miksi motivaatio katoaa yhä uudelleen ja mitä voit tehdä. Se kiinnostaa minua paljon. Kadotan motivaationi todella usein. Jatketaan siis eteenpäin. Hyvä, siirrytään nyt vaikeimpaan osaan. Miksi motivaatio katoaa niin nopeasti? Ja mitä voit tehdä sille? Kyllä, juuri sitä mietin. Aloitan aina motivoituneena, mutta muutaman viikon kuluttua se on poissa. Se on aivan normaalia. Se ei tarkoita, että olet heikko. Se on biologiaa. Biologiaa? Kyllä. Aivosi rakastavat uutta. Alussa kaikki on uutta, uusia sanoja, uusia lauseita, uusia edistysaskeleita. Aivosi tuottavat hyviä tunteita. Se motivoi sinua. Kyllä, tunnen sen. Alussa se on todella hauskaa. Juuri niin, mutta sitten aivosi tottuvat siihen. Uusi ei ole enää uutta. Hyvät tunteet vähenevät. Silloin oppiminen tuntuu työltä. Ja sitten lopetan. Aivan. Tämän hetken melkein kaikki ymmärtävät väärin. He ajattelevat, minulla ei ole enää motivaatiota, joten minun pitää lopettaa. Mutta eikö se pidä paikkaansa? Ei pidä. Tämä hetki ei ole merkki lopettamisesta. Se on merkki siitä, että kasvat juuri nyt. Että olet poistunut mukavuusalueeltasi. Se kuulostaa hyvin erilaiselta kuin olen aina ajatellut. Juuri niin. Ja nyt tulee tärkein sääntö. Et odota motivaatiota. Luot rakenteen. Mitä tarkoitat rakenteella? Rakenne tarkoittaa, ettet päätä joka kerta uudestaan. Opiskeletko? Sinulla on tietty aika. Tietty paikka, tietty rutiini. Eli kuin tapaaminen itseni kanssa. Täydellistä. Juuri niin. Et varaa aikaa hammaslääkärille ja sano sitten, en jaksa nyt. Sinä vain menet. Hyvä vertaus. Juuri niin. Tee samoin Suomen kanssa. Et opiskele, kun olet motivoitunut. Opiskelet, koska se on rutiinisi. Ja nyt tulee hyvin tärkeä kohta. Kuinka kauan opiskelet? Yritän aina opiskella tosi pitkään. Sitten olen väsynyt enkä tee enää mitään. Tämä on juuri se virhe. Monet luulevat, että enemmän on parempi. Se ei pidä paikkaansa. Lyhyet säännölliset jaksot ovat paljon parempia kuin pitkät epäsäännölliset. Eli mieluummin vähän joka päivä kuin paljon kerran viikossa. Juuri niin. Aivosi oppivat toiston kautta. Eivät määrän kautta. Kuvittele, että haluat kasvattaa lihaksen.
Treenaat kerran kuukaudessa tuntikausia. Mitä tapahtuu? Ei mitään, tai pahempaa, loukkaantumisia. Aivan. Oppimisessa on sama juttu. Pienet, säännölliset jaksot rakentavat oikeita taitoja. Sano. Opiskelen joka päivä vähän. Se riittää. Opiskelen joka päivä vähän, se riittää. Vielä kerran. Opiskelen joka päivä vähän, se riittää. Todella hyvä. Tämä ei ole tekosyy, tämä on tehokkain menetelmä. Seuraavassa luvussa katsomme, mitä teet, kun sinulla ei ole yhtään halua. Ei vain vähän motivaatiota, vaan ei lainkaan. Oi, tunnen sen. Joskus en halua tehdä yhtään mitään. Juuri siitä puhumme seuraavaksi. Hyvä. Nyt puhumme vaikeimmasta hetkestä. Sinulla ei ole yhtään intoa. Ei tippaakaan. Avaat läppärin ja haluat sulkea sen heti. Kyllä, tunnen sen hyvin. On päiviä, jolloin kaikki tuntuu raskaalta. Se on ok. Se on inhimillistä. Sellaisia päiviä on jokaisella. Mutta huonon päivän ja huonon kuukauden välillä on ero. Mitä tarkoitat sillä? Huono päivä on jokaisella, mutta jos huono päivä muuttuu viikoksi ja viikko kuukaudeksi, rutiini hajoaa. Silloin tunnen oloni pahaksi siitä. Juuri niin. Ja tuo paha tunne tekee aloittamisesta vielä vaikeampaa. Se on kierre. Miten pääsee siitä ulos? Yhdellä ainoalla lauseella, vain yhdellä. Mitä tarkoitat? Kun sinulla ei ole yhtään halua, sano itsellesi, teen tänään vain yhden asian. Vain yhden. Vain yksi asia. Juuri niin, ei tunnin opiskelua, ei kokonaista lukua, vain yksi asia. Esimerkiksi kuuntelen lyhyen podcastin, luen ääneen yhden lauseen, kirjoitan yhden sanan ylös. Se kuulostaa melkein liian helpolta. Juuri niin. Ja siinä on pointti. Sen pitää olla helppoa. Tämän päivän tavoite ei ole edistys. Tavoite on, ettet lopeta. Eli ylläpidän rutiinia. Täydellistä. Juuri niin. Pieni asia on parempi kuin ei mitään. Ja ei mitään on vaarallisin. Koska silloin tauko pitenee koko ajan. Aivan. Ja nyt vielä tärkeä kohta. Anna itsellesi anteeksi. Se on helpommin sanottu kuin tehty. Tiedän. Mutta kuuntele, jos et ole opiskellut viikkoon, et voi muuttaa sitä. Viikko on mennyt. Mutta voit aloittaa tänään uudestaan. Ilman häpeää. Ilman häpeää, sillä häpeä lukitsee sinut. Se tekee asian vaikeammaksi, ei helpommaksi. Kuvittele, että kompastut juostessasi, kaadut maahan. Mitä teet? Nousen ylös ja jatkan juoksua. Juuri niin. Et jää maahan makaamaan ja moiti itseäsi, sinä nouset. Se on hyvä kuva. Oppimisessa on sama juttu, lopetit. Selvä. Aloita taas, siinä kaikki. Sano. Aloitan tänään uudestaan, ilman painetta. Aloitan tänään uudestaan, ilman painetta. Vielä kerran. Aloitan tänään uudestaan, ilman painetta. Todella hyvä. Se on vahva lause. Muista se. Ja vielä yksi viimeinen ajatus tähän lukuun. Älä vertaa itseäsi muihin. Kyllä, teen sitä valitettavasti usein. Se on hyvin inhimillistä, mutta myös hyvin haitallista. Jokainen oppii eri tavalla, jokaisella on eri olosuhteet, eri aika, eri lähtökohdat. Näen joskus ihmisiä, jotka oppivat tosi nopeasti, ja ajattelen olevani liian hidas. Se ei pidä paikkaansa. Et ole liian hidas, olet omalla polullasi. Sano, olen omalla polullani. Olen omalla polullani. Todella hyvä, se on totuus.
Seuraavassa luvussa näytän sinulle, miten näet edistyksen, vaikka luulet, ettei sitä ole. Oi, se kiinnostaa minua. Tunnen usein, että junnaan paikallani. Jatketaan siis eteenpäin. Hyvä. Nyt tulemme kohtaan, joka turhauttaa monia oppijoita. Opiskelet, teet joka päivä jotain, mutta et näe edistystä. Kyllä, se on kamala tunne. Teet töitä ja silti tuntuu, et tule paremmaksi. Kyllä. Se on valhe, jonka tunteesi kertoo sinulle. Valhe? Kyllä, edistystä tapahtuu aina, mutta se on usein näkymätöntä. Mitä tarkoitat sillä? Kuvittele, että istutat siemenen, kastelet sitä joka päivä. Joka päivä et näe mitään. Sitten joskus jotain nousee esiin. Mutta koko ajan on tapahtunut jotain maan alla. Juuri niin. Oppimisessa on sama juttu. Teet edistystä, jota et vielä näe. Yhteydet aivoissasi kasvavat. Korvasi tottuu ääneen. Suusi oppii uusia liikkeitä. Mutta miten näen sen, jos mä en tunne sitä? Teet sen näkyväksi, kirjoitat sen ylös. Kirjoittaa. Juuri niin. Yksinkertainen oppimispäiväkirja, ei monimutkainen. Vain muutama lause päivässä. Esimerkiksi, tänään opin uuden lauseen. Tänään ymmärsin, mitä joku sanoi. Tänään esittelin itseni suomeksi. Se kuulostaa hyvin helpolta. Ja juuri se on idea. Sen pitää olla helppoa. Ja kun mä luet sen kuukauden päästä, niin mä näet, että kuinka paljon sä olet tehnyt. Se auttaisi minua todella. Aivan. Sillä aivomme muistavat paremmin virheet kuin onnistumiset. Se on luonnollista. Siksi tuntuu, etten koskaan ole tarpeeksi hyvä. Juuri niin, mutta kun kirjoitat ylös, mikä oli hyvää, taistelet tätä vaikutusta vastaan, vielä yksi tärkeä kohta. Juhli pieniä onnistumisia. Se tuntuu joskus hassulta. Tiedän, mutta se ei ole hassua. Se on välttämätöntä. Aivosi tarvitsevat myönteisiä signaaleja jatkaakseen. Jos sanoit tänään lauseen suomeksi, jota et viime viikolla osannut, se on onnistuminen. Vaikka se on vain yksi lause, Varsinkin silloin. Yhdestä lauseesta tulee 2, 2 tulee 10. Sano, edistyn joka päivä, vaikka en näe sitä. edistyn joka päivä, vaikka en näe sitä. Vielä kerran, Edistyn joka päivä, vaikka mä en näe sitä. erittäin hyvä. Ja nyt vielä viimeinen ajatus tähän lukuun. Vertaa itseäsi vain itseesi. Ei eiliseen tasoon, vaan kuukauden takaiseen tasoon. Se on iso ero. Aivan. Päivästä toiseen et näe mitään. Mutta viime kuukaudesta tähän päivään näet kaiken. Se antaa minulle todella toisen näkökulman. Juuri se on tavoite. Rehellisempi, ystävällisempi näkökulma omaan polkuus. Seuraavassa luvussa katsomme, miten tuot Suomen arkeesi. Se on todellinen salaisuus pitkäaikaisen motivaation. Odotan innolla. Minun on usein vaikea löytää aikaa. Juuri siitä on seuraavaksi kyse. Hyvä. Nyt tulemme viimeiseen suureen aiheeseen. Miten tuot suomen kielen arkeesi? Tämä on todellinen avain pitkäaikaiseen motivaation. Kyllä. Ajattelen usein, ettei minulla ole aikaa oppia. Päivä on täynnä. Se on hyvin yleinen tunne. Mutta sanon sinulle nyt jotain tärkeää. Oppiminen ei vaadi erillistä aikaa. Miten niin? Elämäsi on täynnä hetkiä, jotka sinulla jo on. Voit käyttää nämä hetket suomen kieleen. Esimerkiksi. Aamulla aamiaisella kuuntelet suomenkielisen podcastin musiikin sijasta. Työmatkalla
Kuuntelet suomen lauseita ja toistat ne ääneen. Kokatessa kerrot ääneen, mitä teet. Suomeksi. Keitän pastaa, pilkon vihanneksia, lisään suolaa. Täydellistä. Juuri näin. Opiskelet ja elät samaan aikaan. Se tuntuu paljon helpommalta kuin istua alas ja opiskella. Juuri niin. Tässä on ero oppimisen ja integroinnin välillä. Oppiminen tuntuu työltä, integrointi tuntuu elämältä. Se on kaunis ero. Ja vielä jotain tärkeää. Voit muuttaa ympäristösi suomeksi. Mitä tarkoitat sillä? Puhelimesi suomeksi, sovelluksesi suomeksi, uutiset suomeksi, ei kaikkea kerralla, mutta askel askeleelta. Se pakottaisi aivoni todella käyttämään suomea. Aivan. Kun et vain opiskele suomea, vaan elät sitä, siitä tulee osa sinua, silloin et tarvitse enää ylimääräistä motivaatiota, se on vain olemassa. Se on oikeastaan tavoite, eikö? Että suomi tuntuu luonnolliselta. Täsmälleen sanottu. Juuri se on tavoite. Ei vain oppia suomea, vaan elää suomeksi. Ja nyt vielä vinkki, jota moni aliarvioi. Löydä joku, jonka kanssa puhut. Entä jos en tunne ketään, joka puhuu suomea? Silloin etsit aktiivisesti. Verkossa on kieliparikavereita, on paikallisia ryhmiä, on ihmisiä kaupungissasi, jotka myös opiskelevat. Entä jos olen liian hermostunut? Silloin, Mimi, aloitat pienillä keskusteluilla leipomossa, kaupassa, naapurin kanssa. Huomenta, mitä kuuluu? Onpa tänään kaunis sää. Täydellistä. Se on oikeaa kontaktia ja oikea kontakti antaa oikeaa motivaatiota. Kun näet, että Suomi toimii, että joku ymmärtää sinua, että voit luoda yhteyden, haluat lisää. Se on hyvin luonnollinen voima. Aivan. Ja vahvin voima koko ajan. Ja vielä yksi viimeinen asia, jos haluat edetä todella jäsennellysti, jos et halua oppia yksin, vaan oikeasti ohjatusti. Katso kieliohjelmamme. Työskentelemme siellä juuri näiden hetkien kanssa. Miten pysyt mukana? Miten puhut? Miten integroit Suomen elämääsi? Linkki löytyy kommenteista. Se kuulostaa juuri siltä, mitä moni tarvitsee. Juuri niin. Ja nyt tulemme jakson loppuun. Olen valmis. Siirrytään siis loppuun. Hyvä. Olemme nyt tämän jakson lopussa. Haluan vielä kerran koota kaiken selvästi yhteen. Tänään oli todella paljon sisältöä. Kyllä. Opin tänään suomea ja samalla paljon itsestäni. Aivan. Motivaatio ei koske vain kieltä. Se koskee koko elämääsi. Kerrataan. Ensimmäisessä osassa puhuimme miksi-kysymyksestä. Tavoitteesi on oltava konkreettinen. Ei. Haluan oppia suomea, vaan haluan lääkärissä ymmärtää, mitä sanotaan. Haluan puhua naapureiden kanssa. En halua tuntea itseäni avuttomaksi. Todellisen miksi-syyn tietäminen tekee valtavan eron. Juuri niin. Sitten selitimme, miksi motivaatio katoaa. Ei koska olet heikko, vaan koska aivosi toimivat niin. Siksi et tarvitse motivaatiota, vaan rutiinin. Pienet jaksot, joka päivä, se riittää. Aivan. Puhuimme myös vaikeista päivistä, kun et halua tehdä mitään. Ratkaisu on helppo, vain yksi asia. Sitten anna itsellesi anteeksi. Ilman häpeää, aloita vain uudestaan. Täydellistä. Puhuimme myös siitä, miten näet edistyksen. Sitä tapahtuu aina, vaikka et huomaa. Kirjoita ylös, mitä teit, juhli pieniä onnistumisia, vertaa itseesi. Se oli minulle tärkeä kohta. Lopuksi näimme, miten tuot Suomen arkeesi. Ei ylimääräisenä tehtävänä, vaan elämän osana. Aamiaisella, kokatessa, työmatkalla. Suomea ei vain opita, sitä eletään. Täydellistä. Juuri niin.
Nyt tulee tehtäväsi sinulle ja kaikille kuuntelijoille. Hyvä, olen valmis. Ota hetki tänään. Mieti todellista miksiasi, miksi opiskelet suomea, älä anna yleistä vastausta, anna aito vastaus. Valitse sitten yksi pieni asia, jonka teet vielä tänään suomeksi, vain yksi. Todella pieni. Sen voin tehdä. Hienoa. Kirjoita se kommentteihin, miksi syysi tai se pieni asia, jonka teit. Näin näemme, että olet mukana. Muut oppijat saavat sinulta inspiraatiota. Kyllä, se todella motivoi, kun näkee muiden jatkavan. Juuri niin. Oppiminen ei ole yksin puuhaa. Se tapahtuu myös yhdessä. Ja vielä yksi asia. Jos haluat todella puhua suomea oikeissa tilanteissa, tutustu kieliohjelmaamme. Näytämme tarkasti, miten pysyt mukana ja tuot Suomen elämääsi. Linkki on kommenteissa. Se kuulostaa seuraavalta askeleelta. Aivan. Kiitos, että olit tänään mukana. Muista, et tarvitse joka päivä motivaatiota, tarvitset vain yhden askeleen. Joka päivä. Kiitos Petri. Tämä oli todella hyödyllistä ja motivoivaa. Ole hyvä. Kuullaan seuraavalla kerralla. Seuraavaan kertaan. Kuulemiin.